Tässä on nyt viimeiset valmistelut käynnissä ennen rehuntekoa ja huomenna aamulla alkaa rehunteko ja todennäköisesti ennen kuin mä kerkiä julkaista tätä videota, niin rehu on jo tehty. Mutta kuitenkin tämä on nyt kuvattu ennen. Aamulla 6:00 on lähtenyt niittokäynti ja kello on nyt jotakin 10:00 illalla ja niitin tuossa päivää itse ja nyt siellä on toinen vuoro tuvuoro ajamassa ja meen kohta päästämään sen iltavuoron pois ja meen itse ajamaan yöksi vielä niittukonetta ja aamulla tulee 6:00 silippuri ja karhoti on jo pellolla ja 2 välikuskia. Meiltä tulee aluksi 2 omaa kuskia, sitten tulee vielä 3 urakoitsija lisäksi, että yhteensä 5 välikuskia ja siilolle tulee pyöräkuormaaja ja tuo meidän massikka ja sitten tuolla tuo meidän JCP tulee, että 3 koneella poletaan ja muovit on reunamuovit noissa siiloissa. Me käytetään muoveja, kaikki ei käytä, mutta me käytetään ja se on hieman työlämpi, mutta sitten taas talvella säilyntä on varmempi, kun se nyt on tuo reunamuovi tuolla päälle ja sitten kun auma on tehty, niin se käännetään tuo muovi päälle. Sen päälle laitetaan semmoinen, meillä sitä sanotaan underchefolieksi, koska siinä palaketin kyllä joskus 20 vuotta sitten luki, että underchefolie, eli alusmuovi. Sen päälle pannaan päällymuovi ja sitten kierretään hiekkasäkeillä nuo siilon reunat. Ja sitten vetää vielä semmoinen verkko päälle, mikä suojaa linnuilta ja painaa hieman sitä, mutta pelkästään niillä. Tuo reunamuovi on siitäkin tärkeä, että noissa siiloseinissä, varsinkin saumakohissa, niin niissä on monesti jää, tulee reikiä ja sieltä pääsee happi sisälle. Ja hapeton tilaa kuitenkin pitäisi tuo olla. Huomenna tehdään niin 3 siiloa oikeasti rehu, että tuossa on tuommoinen 14 metriä leviä siilo. Ja sitten täällä on tuommoinen 9 metriä leviä pikkusiilo. Niin niihin ajetaan yhtä aikaa molempia. Sitten 3 koneella tosiaan poletaan. Ja täällä näkyykin, tässä on vanhaa ylivuotista rehua. Niin näkyy se alusmuovi, mikä tulee sitä. Eli se on tuommoinen todella ohut muovi ja se sitten imee siihen rehua vasten. Ja sitten tulee tuo päällymuovi ja hiekkasäkit, millä ne painotetaan, nuo reunat. Ja sitten tulee vielä tuommoinen viheriä pressu siihen päälle. Tämä on nyt aukastu sen takia aamulla, että kun tuohon tehdään rehua, niin täällä on hiekkasäkkejä nuoteita ennen rehuntekua sitten pois tuolta reunasta, että ne ollaan tuolla painona. Nyt vielä sekoittelee valmiiksi biologisia aineita. Sehän on maitohappua ja tarkoitus on, että saadaan vain tuon rehon pH laskeen nopeasti alas. Mutta tärkeä asiahan se on tuo polkeminen, että saadaan tiukaksi polettua tuo. Tulin käymään täällä etäsiiloilla. Täällä on vielä viime vuotista rehua. Yksi täyssiilo ja tuolla on perällä vajaa siilo sitä myös, mutta täältä tulee sen verran vähän rehua. Tänä vuonna nyt tulee muutenkin vähän rehua, että se sopii kyllä vaikka tämä jää nyt. Mutta täällä on muovitettu valmiiksi siilot huomista varten, että muutako. Lähinnä tarkistan näin nyt illalla, kun tuuli tyyntyy, että on kaikki muovit pysynyt paikallaan ja kaikki on valmista siihen nähden. Ja täällä meillä onkin 2 konttia AIV2 odottamassa huomista varten, että kun tänne tullaan, niin otetaan rukkipiikit mukaan kurottajaa ja sitten pystyy nostamaan ajosilippurin perään kyytiin. Sekoitellaan vielä valmiiksi huomiseksi noita ennen rehuntekua biologisia säilöntäaineita. Meillä osa ajetaan AIV2 hapolla tai AIV-hapolla, eli sisältää muurahaishappua ja laskee nopeasti rehun pH ja säilöy hyvin. Osa sitten ajetaan varsinkin tämmöisillä kuivilla keleillä, ne ajetaan biologisella. Nyt on Josilla kompi, tämmöinen yksi pussin tällä määrittää 50 tonnia rehua ja se sekoitetaan tuonne veteen ja sitten silippuri annostelee sen. Ja kaetaan pussi tuonne sisälle ja mulla on täällä
akkuporakone sitä varten, että sitten sekoitetaan se tuonne veteen ja valmiiksi. Tässä on tuommoinen sininen väriaine, että sen näkee sitten tuolla säiliössä, että minkä verran tämä on. Tämä on täysin turvallista, ei ole millään lailla myrkyllistä, eikä syövytä koneita, eikä ihmistä, että ei ole niin sillä lailla vaarallista käsiteltävää ja helppo tuonne sekaan. Aikaisemmin laitettiin aina vettä ämpäriin ja sekoitettiin siihen pieni määrä ja niin kuin ohjeiden mukaan onkin. Tulisi tehdä, mutta me ollaan nykyään sen verran laiskistuttu ja sekoitetaan suoraan ne tuonne iso vispilä ja tarpeeksi jykevä porakone, niin helppo sekoittaa tuonne suoraan täällä astiassakin. Menee aivan hyvin sekaisin. Tuo väriaine onneksi tuo se mukana, niin sen näkee sitten, että onko se sekaisin vai ei. Kello on 11:30 ja niitto on käynnissä ja ajonopeus on 20 kilometriä tunnissa ja moottorissakin on lämmöt aivan kohdillaan, kun 99 astetta lämmöt, että edelleen on lämmintä ulkona, päivällä oli 27 tiede varjossa ja pikkusen on kuumaa niittää, mutta kyllä ne koneet on siihen tehty. Kello on nyt muistaakseni noin 3 yöllä ja nyt ollaan niitetty niin 21 tuntia putkeen ja pikkusen jäi vielä huomiselle, että olisi pystytty niittämään se kaikkikin nyt, mutta ei ole sillä lailla tarvetta, kun tuolla on tuo toinen teekkonen kärry eessä huomiseksi ja tankataan nyt koneet valmiiksi aamua varten ja se reippus 20 käydään aamulla. Silippuri tulee aamulla 6:00, niin tässä kerkii ottaa parin tunnin nokkauneet, että jos pannee kelloa soimaan vaikka 5:30, niin semmoinen ensi havainto oli, että polttoaineen kulutus on huomattavasti pienempi tällä nykyisellä koneella mitä entisellä yhdistelmällä, että siinä mielessä hyvin toimii, että huomattavasti, tai ei ne voi sanoa huomattavasti, mutta semmoinen, että sen kuitenkin jo niin kuin huomaa, että sitä menee vähempi tuota, niin tässä on nyt rehunteko ollut päivän käynnissä. Aamulla 6:00 tuli silippuri ja on päivä ajettu. Nyt on oikeastaan 12 tuntia ajettu ja ei ole enää hirviästi. Varmaan joku 3-40 hehtaaria enää jäljellä. Eli tulee helposti tänään tuo koko määrä ja yksi silippuri, yksi karho tai en tiedä, onko ollut kaksi karhotinta. Ja 4-5 välikuskia on ollut ja aika vähillä vaurioilla ollaan selvitty, että yllättäen tuo massikan kurottaja ei toimi ja sitten on yksi kärryrengas mennyt, mutta siihenkin oli vararengas ja onneksi ei ollut sen verran koneita, että nyt tuolla pikkuvalametilla tuossa tuommoinen pikkuinen valametti, niin sillä joudutaan polkemaan ja kurottaja seisoo tuossa ja on tommonen murhenkryyni vähän tuo massikan kurottaja. Ja mutta muuten mennyt aika hyvin. Sato on heikko. Mutta näyttää, että tulee vielä nämä siilot täyteen ja illalla tästä sitten siirrytään tuonne etäsiilolle vielä tekemään sinne rehua ja tästä tosiaan tulee sitten vielä oikea tommonen rihuntekokooste. Teillä on lietteajokin käynnissä tässä samaan aikaan, että tuolla on lietekuski, että noille tänään tehyille pelloille niin on jo levitetään lietettä ja huomenna peitetään siilo, tulee 3 siilua peitettäväksi ja torstaina keretään vielä ennen juhannusta levittää apulannat sitten.
uusi päivä ja äänikähiä näkö nukkunut vähän sen, mutta täällä on siilot valmiina, ykkössiilon valmiina peittämistä varten ja ruvetaan peittämään niitä ja tuolla vielä pikkusen tehdään nelossiilolla töitä ja sitten vielä tuolla tuo yksi etäsiilo mennään tekemään sitten valmiiksi ja rehua tuli ehkä noin 40% vähempi mitä normaalisti, mutta positiivisesti pikkusen enempi mitä oletettiin. Ensimmäinen rehu on nyt täysin paketissa ja siilot on peitetty ja tuolta etäsiilolta unohtukin ottaa videokuvaa siilon peitosta. Mutta hypätään tuohon mun varikkamopon päälle ja katsotaan vähän. Ei ole koskaan ollut näin matalaa siilua ja eikä se olisi tullut tuohon asfaltille. Eli tässä on nyt tämän vuoden ykkössatua ja tuo on viime vuoden rehua, mikä menee nyt syöttöön. Ja tuohon jää tyhjä siilo kakkossatua varten ja tässä on sitten tämän vuoden satua yksi siilo ja tuossa on vielä viime vuotista ykkössatua tuo auma tässä näin ja tähän tullaan vetämään nyt tänä vuonna ennen toista rehun satua tai rehun tekua. Tuolla sora-kentälle tulee asfaltti. Siihen tehdään kakkossato sitten siihen asfaltin päälle. Ja tuolla on tuolla takareunalla tämmöisiä leikopalikoita, kun maasto on siellä korkeampaa, niin se pysyy siellä. Lietteen ajo on tuolla, jontikka kulkee, niin käynnissä samaan aikaan vielä. Ja huomenna levitetään nurmille apulannat ja näyttää sille, että se tulee vesisaje niin juhannuksena, niin saataisiin ne ennen juhannusta levitettyä.